Moi vaan katsojat! Minä olen Irmeli Käki ja tässä vierelläni seisoo ammattilaisbodybuilderi Oiva Pakaralihas. Hei vaan sinne kotikatsomoihin. Oiva on kehittänyt aivan uskomattoman kokoelman hittimusiikkia. Kertoisitko siitä katsojille, Oiva? Totta kai, Irmeli. Olen nauhoittanut 60 minuutin musiikkikasetille parhaimmat skotlantilaiset säkkipillikappaleet. Nyt sinullakin on mahdollisuus saada kotiisi 60 minuuttia parasta skottilaista säkkipillimusiikkia. TV-Marketti tekee sen sinulle mahdolliseksi. Muistatko 70-luvun hitin H.A.G.G.I.S. tai unohtumattoman klassikon Scotland, Scotland, über alles? Kun soitat nyt heti numeroon 0700 3344, Oiva nauhoittaa sinulle 60 minuuttia parasta skotlantilaista säkkipillimusiikkia. Ja saat myös kaupan päälle korvatulpat, ettei parasta skotlantilaista säkkipillimusiikkia tarvitsisi edes kuunnella. Eikä siinä vielä kaikki. Jos olet erittäin nopea näppäilemään puhelinnumeroita, saat lisäksi myös nappulakengät, lomakuvia sormestani Boliviassa, säkin sekä pillin. Yhteishintaan vain 299 markkaa. Soita ja tilaa heti! Myös näyttelijä Chuck Norris on tutustunut Oiva Pakaralihaksen upouuteen parasta skotlantilaista säkkipillimusiikkia kokoelmaan. Eikö vain, Chuck? That's correct, Irmeli. For 80 years now, Pitää paikkansa, Irmeli. Olen jo 18 vuoden ajan kuunnellut parasta skotlantilaista säkkipillimusiikkia treenatessani ja kuvatessani Texas Rangers-sarjaani. Ja nyt myös sinä voit saada tämän uskomattoman musiikkielämyksen itsellesi. Soita heti numeroon 0700 3344 ja Oiva äänittää sinulle 60 minuuttia parasta skotlantilaista säkkipillimusiikkia. Lisäksi saat upeat korvatulpat, eikä siinä vielä kaikki. Saat lisäksi myös tyylikkäät nappulakengät, lomakuvia sormestani Boliviassa sekä säkin ja pillin. Kaikki tämä fantastiseen yhteishintaan 299 markkaa. Tiedätkös, Oiva, mitä skotlantilaiset pitävät kilttinsä alla? That's correct, Irmeli.